Kello on 10:50 ja ollaan lähdössä tässä Vankkapaanin parkista. 11 astetta on lämmintä vaan tällä hetkellä ja nyt lähdetään kaappaan ja sitten lähdetään tuonne vuorille päin vähän kahtelemaan. Jätettiin auto tuohon parkkiin ja nyt ollaan lähdössä tuonne Alppiksi tuonne näköalapaikalle. Nousemaan tuolla Köysralla ylöspäin kohta. Täällä Alppiksissa ollaan. Tällä näköalaa tasanteella ei ole vielä onneksi ruuhkaa. Täällä on mahtavat maisemat ja jonkinmoinen puotus tuossa alla. Kuljetaan kohti Gasway Crotch. Joku. Mistä menee sitten hissi alas. Noin 3 kilometriä. Ja tuolta ylhäältä lähettiin, tuolla takana näkyy se asema, mistä lähettiin. Mm. Toiset ottaa pikareitin ja menevät tuollaisella riippuliitäjällä. Krojcekbaanin luona jätskillä tässä näin terassilla ja on tästä aika huppeet maisemat, niin kuin tuolta takkaa näkyy. Lähdettiin toista reittiä takaisin sinne, mistä lähdettiin. Ei mentykään takaisin kanjonia pitkin, vaan täältä. Nyt ollaan täällä Kormisparsen Kirsenille. Tuossa on ne hyppyrimäät.